niin, morro vaan kaikille! Meikäläisen nimi on Jontnoloks ja tervetuloa uuteen videoon. Pari tää video aiheena on, että oispa jo torstai. Joo, mä en jaksais odottaa torstai, mut pakko kai se sitten on odottaa torstai. No minkä mä haluan just torstai? No silloin mä pääsen juhannusviettoon ja minä pääsen äidille, koska mä en oo nyt viikkoa ollut, niinku kahteen viikkoa ollut äidille. Niinku, mä olin niinku ensiksi Ivanin keikalla ja sitten mä olin munamarkkinoilla, niin sen takia mä en ollut pitkää aikaa. Et, niin. Nyt taas päästään ihan normaalista äidille ja aina hetki aikaa päästään ja joo. Mut oispa jo torstai, mä en jaksais odottaa torstaille. Mut pakko kai se, onneksi nykyään viikko menee niin nopeasti. Menee niin nopeasti ja. Joo, onneksi menee. Joko Netflix on sammutettu, ettei sinne enää pääse. Katsotaan. Ei ilmeisesti pääse. Eikö pääse? Mitä vitsiä? Joo. Pelasin vähän liikaa GTA San Andreasin äsken. Ja. Joo. Joo. Mutta joo, se on moro. Jontnoloks toivottaa hyvää kesää kaikille. Tilatkaa kanava, niin saat ne hienoja kesävideoita. Kannattaa tilata.